Ime mun persettä, homo! Täältä tulee vittu! Mastoroitti saatana! Luulet sä, että mä oon joku epeli saatana? Täällä on vähän orkisteliä. Hevosella laitan. Luulet sä, että mä en saa vittua perseelle? Ihan vitun täysillä tää. Sulla on vähän narut vittu slagoi fokosesta. Vittu tää palaa. Luulet sä, että on fokosesta? No niin, slogit vakosessa saatana, Rasta on tuolla panolla. No niin, mikä meininki? Vähän vettä. Luulet sä, mä oon saunassa saatana? Saatana, mikä epeli? Mikä epeli sinäkin siinä, saatana? Luulet sä, että sä voit tulla tänne vaan noin vaan istumaan? Häh? Luulet sä? Luulet sä, mä vittu tässä huvikseni paukuttelen, saatana? Sillä tavalla että Eikä. Luulet sä, mä huvikseen tästä? Luulet sä, mä huvikseen? Luulet sä, mä huvikseen tästä? Hei! Näytäkö mä otan mastodontilta, saatana? Saatana, kato mun masaa. Antari. No niin. Antari. No niin justiinsa. Niin, tässä on 4 pissää niistä laatikoista. No niin justiinsa. Luulet sä, mä vittu oon joku ihan vittu vajaa, häh? Luulet sä, mä huvikseen täällä veivaa, vittu. Vittu epeli, saatana. Mitä sä siinä heilut? Anna mun rummun olla, vittu. Vittu epeli, saatana. Mastodonti. 4 kaljaa, kaikilla 1. Tässä vaiheessa voit käyttää sitä rummun.